mutta uskossa on kumminkin kysymys siitä, että meidät kutsutaan katselemaan Jumalan tekoja. Asioita, joita on mahdottomia ihmisille. Esimerkiksi kun mäkin olin siellä Augustikodissa, niin mä en olisi vapautunut niistä mun asioista, mitä oli, ja niistä kaikista synnin siteistä ilman Jumalaa. Jos Jumala olisi silloin mua pelastanut, ja silloin olisi tehnyt parannusta, mä en olisi tässä tänä päivänä. Mä en olisi päässyt mitenkään vapaaksi mistään niistä monista asioista, jotka sitoi ja tuhosi mun sisäistä maailmaa. Mutta Jumala teki sen. Vaikka mä aluksi epäilinkin sitä, olin ahdistunut, että voiko meikäläistä vielä kivi sydämestä tulla jotakin. Voiko tulla jotakin. Ja Jumala kumminkin muuttaa ja vapauttaa ja auttaa. Ja sä, jos sä koet sitä, että on mahdotonta, että Jumala ei voi sua auttaa, niin hän voi. Mä tiedän ja nähnyt paljon sellaisia ihmisiä, tiedät sä, jotka on kokenut elämässä, tiedät sä, täydellisen haaksirikon. Ja he kokee, että Jumala ei voi auttaa. Mutta Jumala voi auttaa. Niin pitkään kuin ihminen ajattelee sitä, että Jumala ei voi auttaa, niin hän puhuu itsellänsä kuolemaa kirousta. Mutta sitten kun hän uskoo ja luottaa Jumalaan, tiedät sä, antaa Jumalalle rehellisesti oman sydämensä, oman elämänsä, niin Jumala varmasti tiedät sä auttaa eteenpäin. Sä oot nähnyt sen monta kertaa, ja moni muukin on nähnyt sen monta kertaa. Jumala on voimallinen, ja hän pystyy ja kykenee ja haluaa auttaa. Ja tiedätkö, tässä ajassa, missä me eletään, niin Jumala haluaa ilmestyä sillä tavalla seurakunnan keskellä, että ihmiset näkee tässä seurakunta, ja jumalaton maailma näkee, tiedät sä, että on kyse Jumalasta. Jumala haluaa pelastaa ihmisiä, Jumala haluaa parantaa sairauksia, mutta Jumala haluaa, tiedät sä, niin kuin myös meidän sielumme ja sydämemme hoitoa. Ja tuon tämän esille tässä, kun tuli sydämelle voimakkaasta, laskettiin, että kun Raamatussa sanottiin, että Herran henki on minun päälläni, Jesaja 61, ja se oli profetia Herrasta Jeesuksesta. Ja sitten siellä tullaan esille ilosanoma ja pelastus. Ja sitten sen ensimmäinen seuraus, tiedätkö, ei ollut sairasten parantuminen, ei syövän poistaminen, ei sokeuden poistaminen, vaan särkyneen, rikkinäisen sydämen eheyttäminen ja parantaminen. Tiedätkö, se on ykkösasia Jumalan hoitopöydällä. Kyllä Jumala parantaa meidän sairauksia ja Jumala antaa siihen armotuksia ja se on tärkeä asia. Mutta kaikkein tärkein ykkösasia on tiedätkö, sun rikkinäinen sielu ja mieli. Ja sen Jeesus ensimmäiseksi haluaa parantaa. Ja jotenkin mä koen sitä, että meidän täytyy tässä seurakunta-ajassa, missä me elätään, niin meidän täytyy ymmärtää, nähdä ja saada tästä tiedät, että se näkyy. Ja meidän täytyy saada Jumalalta armoitus ja voitelu, että me voidaan olla sellaisia uskovia, jonka kautta Jumala tiedät, että se auttaa ja eheyttää ja parantaa. Koska Jumala toimii tänä päivänsä paljon myös seurakunnan kautta. Hän toimii pyhässä hengessä, hän ohjaa pyhässä hengessä sanan kautta, mutta hän auttaa myös tiedät, että uskovien kautta. Kun mä tulin uskoon, mä muistan, kuinka mä olin monta tuntia välillä puhelimessa, puhelin kuumana, 3-4 tuntia puhelin. Ja sit puhelin kiinni ja uudestaan vaan toiselle uskovaiselle puhelun. Ja olin täysin niin kuin rikkinäinen ja mä sit jälkeenpäin ihmettelin ja kiitin sitä Jumalaa, että voi valtavaa. Että joku uhras 4 tuntia, tiedät sä, aikaa. Että mä pyöritän rikkinäisestä samaa levyä, kun tästä ei tule mitään, tämä on tällaista, ja mä pyöritän ja purkaan itteni. Ja joku kuuntelee 4 tuntia, tiedät sä mua. Lempeästi ohjaa ja auttaa. Ja sanoo, että kyllä Herra sua auttaa, Herra sua rakastaa. Ja näin sitten Herra on päässyt niin kuin tekemään. Ja se on valtava, tiedät sä, niin kuin Jumalan teko. Se on valtava Jumalan teko, että Jumala, tiedät sä, niin kuin vajavaisen ihmisen kautta voi toista kohdata auttaa. Ja se apu tulee perille. Se on ihmeellistä. Te olette niin kuin kokenut sitä. Varmasti monet, että saat tulla niin kuin kokemaan. Kohta 1 Mooses 22. Ensimmäinen jae. Näiden tapausten jälkeen Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle: Abraham. Hän vastasi: tässä olen. Silloin kun Jumala toimii meidän elämässämme, niin me joudumme myös koetuksen paikalle. Sitä, että haluammeko me elää uskossa, suostummeko me, rakastammeko me Jumalaa, haluammeko mennä niin kuin eteenpäin. Miksi? Arvaa, mikä tässä on mielenkiintoinen juttu. Tutkija koettele. Jumala ei väkisin tiedä, että se niin kuin muuta. Vaan Jumala kysyy sulta koko ajan, haluatko sä, tahdotko sä, tiedätkö sä, vielä mennä eteenpäin. Mä haluan antaa sulle vielä enemmän. Mä haluan rakastaa sun vielä enemmän. Täällä on vielä paljon enemmän, että haluatko sä vastaanottaa. Minkä takia? Koska Raamattu sanoo siellä
vei sun kirja, nyt menee sanatkin sekaisin, te tiedätte mitä mä ajan takaa. Ne sanoo, että älkää häiritkö rakkautta ennen kuin se itse haluaa. Elikkä synti ja saatana tekee niin, että se orjuutta ja pakottaa, on pakko tehdä, ihmisten on pakko tehdä syntiä. Mä muistan, kun olin alkoholisen orjuudessa ja päihteiden orjuudessa, oli pakko juoda, oli pakko ja mä olin vihanesman saanut. Ja se haettiin kivien kantojen alla, että sai rahaa ja pulloa. Ja sitten tehtiin kiljua ja vedettiin lääkkeitä ja varastettiin ja tehtiin vaan, että pää saatiin sekaisin. Miksi? Koska oli pakko, oltiin synnin orjia. Mutta nyt kun tullaan tiedät sen Jumalan lapseksi, ei ole enää pakko. Jeesus sanoi aina siellä, kun hän käveli lihansa päivinä, mitä tahdot, että minä teen sinulle? Hän kysyi, että mitä sä tahdot, minkä takia? Rakkaussuhde perustuu vapaaehtoisuuteen. Rakkaussuhteessa kysellään sitä, että haluatko sä, että mä rakastan sua, niin haluatko sä, että mä teen sulle tätä? Mä haluan auttaa sua vielä vähän enemmän. Tällainen on meidän Jumalamme. Ja sen takia tämä koettelemus ja koettelu, meidän täytyy ottaa se ihan eri tavalla. Ei niin, että se on jotakin ilkeyttä ja sellaista niin kuin väärällä tavalla meidän vahtimista. Ei, se on rakkautta. Tahdotko vielä pitemmälle kulkea? Haluatko vielä enemmän mun rakkautta? Raamattuhan sanoo, selkeästi Raamattu sanoo, että Jumalan rakkaus lisääntyy ja kasvaa meidän sydämessämme. Ja sillä tavalla myös kaikki ne lupaukset, mitä Jumala haluaa, niin me saadaan yhä enemmän tiedä, että se mennä niitä kohti. Ja sitten hän sanoi, ota Iisak ainokainen poikasi, jota rakastat, ja mene Moorian maahan ja uhraa hänet siellä polttouhriksi vuorella, jonka minä sinulle sanon. Parhain seuraavana aamuna Abraham satuli ja aasinsa otti mukaansa kaksi palvelijansa sekä poikansa Iisakin ja halottuaan polttouhripuita. Hän lähti menemään siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut. Kolmantena päivänä Abraham nosti silmänsä ja näki sen paikan kaukaa. Kolmantena päivänä. Pitäkää mielessä. Silloin Abraham sanoi palvelijoille, jääkää tähän aasin kanssa. Minä ja poika menemme tuonne rukoilemaan, sitten me palaamme luoksenne. Ja Abraham otti polttouhripuita, sälytti ne poikansa Iisakin selkään. Pysähdytään tähän ja mennään sitten eteenpäin. Tässä on esikuva Herran Jeesuksen uhrista. Kolmantena päivänä. Herra Jeesus nousi ylös kolmantena päivänä. Ja sitten tässä puhutaan Iisakista, joka oli se uhri. Ja sitten Raamattu jatkaa. Itse hän otti käteensä tulen ja veitsen niin, että he astuivat molemmat yhdessä. Iisak puhui isällänsä Abrahamille sanoen, isäni, tämä vastasi, tässä olen poikani. Hän sanoi, katso, tässä on tuli ja halut, mutta missä on lammas polttouhriksi? Abraham vastasi, Jumala on katsova itselleen lampaan polttouhriksi poikani. Ja he astuivat molemmat yhdessä. Ja kun he olivat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin. Latoi sille halot, sitoi poikansa Iisakin ja pani hänet alttarille halkojen päälle. Abraham ojensi kätensä, sarttui veitseen teurustakseen poikansa. Silloin Herran enkeli huusi hänelle taivaasta. Abraham, Abraham vastasi, tässä olen. Älä satuta kättäsi poikaan, äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, kun olet kieltänyt minulta ainokaista poikaansa. Tämä on myös esikuvaa siitä, että Jumala antoi ainokaisen poikansa meidän syntiemme tähden, niin että meillä oli niin kuin elämä. Mutta nyt tässä on todella niin kuin mielenkiintoinen asia, että huomasitte, että kuinka Abraham valehteli ja ei oikein osannut alussa palvella Jumalaa, tiedät sä, ja teki vääriä ratkaisuja. Mutta sitten kun hän sai olla Jumalan kanssa ja Jumala sai häntä kasvattaa ja päivä päivältä hän varttui uskossa, kasvoi uskossa eteenpäin, niin hän tuli tälle paikalle. Hän tiesi, että Jumala oli luvannut Iisakin. Ja myös, että Iisakista suku jatkuu, tiedätkö, eteenpäin. Tiedätkö, mitä Abraham oli varma sydämessä, ja me luetaan sen vielä, että tämä poika ei kuole. Koska Jumala on luvannut, tiedätkö, niin kuin hänen kauttaan siunatun siemenen ja jälkeläiset, ja sitten Iisakin kautta, niin Iisak ei voi kuolla. Hän luotti, tiedätkö, Jumalan lupaukseen niin, että hän oli valmis toteuttamaan tällaisen teon. Mutta eihän sitä varten ollut tätä tekoa tekemään, että hän nyt vaan tappaa tiedessä niin kuin poikansa. Vaan sitä varten, että hän uskoi ja luotti, että Jumala nostaa hänet kuolleista. Se oli Jumala luvannut ja lupaus. Ja tällä tavalla ajatelkaa sitä, että mitenkä Jumala pystyy tiedessä niin kuin vahvistamaan näin paljon pientä ihmistä. Vajavaista ihmistä, joka teki virheitä eikä oikein ymmärtänyt asioita alussa. Ja ajatelkaa, Jumala sai kasvattaa tällaisen uskon häneen.
Se on sinulle samalla tavalla mahdollista, että Jumala voi kasvattaa sua uskossa enemmän ja enemmän näkemään Jumalan tekoja. Ja sitten Abraham nosti silmänsä ja huomasi takanansa oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensakko. Ja Abraham meni ja otti oinaan ja uhrasi sen polttouksi poikansa sijasta. Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näkee. Niinpä vielä tänä päivänä sanotaan vuorella, missä Herra ilmestyy. Ajatelkaa sitä, että Raamatun opetukset on usein esikuvallisia. Niin tässä oli selkeästi tiedätkö, niin kuin myös esikuva Herrasta Jeesuksesta, joka on todellinen syntiuhri Jumalan karitsa, joka poistuttaa synnit. Asiat, mitä Raamattu opettaa vanhassa liitossa, mitkä on tapahtunut uudessa liitossa, niin niillä on monennäköiset tiedätkö, niin kuin, esikuvat vanhassa liitossa. Ja me nähdään tässä tämä todella niin kuin Golgatan voimallinen esikuva. Ja se tulee muuallakin esille. Ja sitten Raamattu sanoo, Herran enkeli huusi Abrahamille toistamiseen taivaasta. Minä vain olen itseni kautta, sanoo Herra. Sen tähden, että tämän teet, etkä kieltänyt minulta ainokaista poikaasi, minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläisesti luvun paljoksi, kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla, ja sinun jälkeläisesi valtavat ihosissa portit. Ja sinun siemenesi tulevat siunatuksi kaikki kansakunnat maan päällä. Sen tähden, että olet minun äänelläni kuulijainen. Kun Jumala kutsuu meidät, tiedätkö, uskossa vaeltamaan, hän kutsuu kuuliaisuuteen. Raamattu sanoo roomalaiskirjeessä, että evankeliumi on julistettu uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi. Jumala odottaa ja haluaa meitä kuuliaisuutta, mutta kun me olemme uskon elämässä ja tässä todellisuudessa, niin meidän tulee nähdä, että tämä on uskon esikuva Abrahamista meille kaikille. Meidän tulee nähdä olla armollisia toinen toisillemme, että siinä alussa tiedät sä sitä hedelmää ei voi niin kantaa. Mutta mennään ja rohkaissaan ja ollaan sisärtä ja veljen tiedätkö niin kuin lähellä. Ja kannustetaan niitä menemään eteenpäin. Niin he kasvaa uskossa. Halleluja. Ja sitten mä luen enää teille yhden Raamatun jakeen ja sitten lopetetaan tämä. Ja mä otan tämän, mikä Teemu luki. Täällä Hebrean 11.8. Uskon kautta oli Abraham kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi. Hän lähti tietämättä, minne oli saapuva. Jumala odottaa ja haluaa kasvattaa meitä kuulijaiseksi sillä tavalla, että kun me uskossa menemme eteenpäin, niin me emme aina tiedä, minne me menemme ja mitä tapahtuu. Ja sitten, kun me olemme kuulijaisia ja me lähdemme kulkemaan uskossa tiedätkö, niin me saamme nähdä Jumalan tekoja. Jumalan ihmeellisiä tekoja saamme nähdä ja ne toteutuu meidän silmiemme edessä. Ja me saamme ylistää ja kiittää siitä, että Jumala on tämän tehnyt. Uskon kautta hän oli muukalaisena lupauksen maassa, niin kuin vieraassa maassa, asuen teltoissa Iisakin ja Jaakobin kanssa, jotka olivat saman lupauksen perillisiä. Sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset, jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Abraham odotti sitä uutta Jerusalemia, joka on siellä uudessa maassa ja uudessa taivaassa. Ja tässä on mielenkiintoinen opetus, että hän oli uskon kautta ikään kuin muukalaisena siellä lupauksen maassa, niin kuin vieraassa maassa. Niin mekin tässä ajassa tiedät, että mekin ollaan vähän niin kuin muukalaisia, niin kuin vieraalla maaperällä. Raamattu sanoo, että Jumala on sallinut antaa tämän maan ja maanpiirin saatanalle. Ja ihmiset on synnin ja saatanan orjuudessa. Ja se meidän päämäärämme, tiedätkö, ei ole tämä aika. Vaan meidän päämäärämme on, tiedätkö, iankaikkisuus uudessa Jerusalemissa. Ja sitä meidän tulee odottaa. Meidän täytyy, Jumala haluaa kasvattaa meitä sellaiseen terveeseen muukalaisuuteen. Niin, että me ymmärrämme niin kuin sen muukalaisuuden kautta, että tämä ei ole se meidän perintöosamme, tämä maa, mitä me näemme täällä. Vaan tämä on välivaihe. Ja se meidän lopullinen perintö, tiedätkö, se odottaa uudessa Jerusalemissa. Ja silloin, tiedätkö, kun meillä on katse siellä ja Herrassa Jeesuksessa, niin silloin me pystymme uskossa elämään sillä tavalla, että me olemme kompastu tämän maailman antimiin. Siihen, mitä se tarjoaa. Koska tämä maailma ja tämä maailman antimet, niin on monen uskovaisen saanut houkuteltua ja langetettua pois uskosta. Sen takia, koska se sydän ei ole juurtunut, tiedätkö, siihen, että meidän tulee elää täällä, mutta me ollaan ikään kuin muukalaisia täällä. Ja me odotamme sitä taivaallista kaupunkia, niin kuin Abraham uskon isä
niin mekin samalla tavalla. Uskon kautta uhrasi Abraham koetukselle pantuna Iisakin uhrasi ainoan poikansa hän, joka oli lupaukset vastaanottanut. Ja sitten tulee se vahvistus, jolle oli sanottu Iisakista, sinä saat nimellisen jälkeläisen. Sillä hän päätti, että Jumala on voimallinen kuolestakin herättämään. Ja sen vertauskuvana hän saikin hänet takaisin. Tässä Raamattu sanoo, että Abraham usko ja luotti siihen, että Iisak ei kuole. Jumala nostaa hänet ylös, koska Jumala oli luvannut. Mä haluan tähän lopettaa ja sanoa sen, että ajatelkaa sitä, että kuinka väkevä ja voimallinen on Jumala. Että hän sai synnyttää sellaisen uskon Abrahamin sydämeen, joka tuli siinä epäjumalan kuun palvonnasta pelastukseen, joka teki virheitä ja typpäili, niin kuin te näitte, kun me luettiin Raamattua. Mutta joka Jumalan voimasta tahdosta kasvatettiin uskossa tällaiseen uskoon, niin että Jumalan teot saa tulla ilmi. Ja siihen samaan tiedät sä, niin kuin Jumala kutsuu sinua ja minua. Siihen samaan, että Jumalan teot, mitä hän on aivoitellut sinulla ja minulle, saa tapahtua uskon kautta. Ja me saamme ihmetellä ja ihastella sitä, tiedät sä, että mitä Jumala tekee. Ja me otamme vaan uskossa askeleita, kun Jumala kasvattaa, ja sitten me näemme, mitä Jumala tekee. Tämä on todella valtava ja hieno ja ihmeellinen asia.